laittamat aamupalat, täällä on tällaista ja oi oi oi. Eiköhän tässä nyt päästä hyvin sinulle. Oh, Karjalan piirakon. No niin, on hieno ilma. Melkein nollassa, taitaa olla pari astetta pakkasta. Saatiin tässä kelkat pois kärrystä. Tauko paikalla. Nyt ollaan ajettu sellainen tunnin verran jo. Tässä on joku Kurolanlahti. Onks tää joku vanha koulu vai? Niin joo. Ja tossa sitten... Missäs ne sit... Onks tässä niinku katsomo tossa? Oi, täällähän on... Täällähän oikee... Katsomot sydämessä, ei siellä paljon sillä väkeä. Joo. Tämmöstä seutua tää. Tällä kertaa. Joku laama, mutta tällä ei pysty zoomaan koko. Joo. No kunhan joku merkki on edes. No.
Kaan. Tää on tämmönen SEO-asema. Onks tää SEO? Joo. Ei kannata lähteä ilman kiipeä. Joo, täällä on hitohuoneesti merkattu reitti. Niina, joo. Ja ajallisesti. No niin, tulimme siihen kohtaan siihen. Elikkä Asatin oja on tossa kohtaa sitten. Tuoltahan me tultiin silloin tuolta, no sitten se pumps uppos tuohon. Että Asatille tiedoksi, että ollaan täällä nyt sitten ihailemassa sun ojaa. Terve vaan! Mennään vielä Vesantoon. Vielä tankkaan. Nyt vähän reilu 100 kiloa. Olisiko 102, 140. Ihan kiva. Ja siis. Noin tässä saamme sitten Eevan talon Karjalan piirakkaa ja kahvia nyt sitten. Kaikki elepaa. Siinä on veskit ja kaikki sydämet. Yeah.
tässä tämä Eevan talo. Tosi kiva paikka. Suosittelen lämpimästi kaikille. On hyvät ruuat, edulliset hinnat ja reitti lähtee ihan tuosta pihasta tuonne järvelle päin.